eli se yksi asia, mistä mä oon tykännyt tässä uudessa järjestelmässä, on tuo hakutyökalu, mikä on kehittynyt. Eli jos otetaan tuosta hälytyslista, ja sä et oikein tiedä, mihin päin se kyseinen vika voisi olla, niin sä voit syöttää sen vian position tuonne hakukenttään, ja sieltä sä näet, että sivut pieneni ja jää vain tuo yksi sivuosa, mistä löytyy se kyseinen vika, ja se näkyy tää sinisellä. Joo, ja sitten toinen työkalu, mistä mä oon tykännyt, on tuo historiatyökalu, millä jos tulee esimerkiksi nopea joku vikatilanne ja sä oikein kerkin näkemään, mitä siinä tapahtuu, niin saat tältä ruudun alareunasta otettua tämä historiatyökalu ja saat tarkan ajan sinne laitettua, koska se tilanne on tapahtunut. Ja saat ikään kuin videokuvan tuohon pyörimähän justiin ajallaansa, mitä silloin on käynyt, ja jopa askeltaa sen tapahtuman läpittämistä, pääsee kiinni kyseiseen tapahtumaan.